Rauma Jäähalli, Aijasuo-areena, ja Petri Pakaslahti on tässä vieressä jalassa uudet luistimet. Miltä nyt tuntuu? No vähän oudoltahan uudet luistimet aina tuntuu tietenkin alkuun. Selvä juttu, oliko samat luistimet ilmeisesti ei ollut käytössä vielä tuolla Tsekin turnauksessa, jolloin olit mukana maajoukkuessa? Ei ollut, että vanhoilla siellä. Pitää ottaa nyt viikko ennen sarjaa alkoi, että kerkeä totutella. Selvä juttu. Kerropa muuten siitä Tsekin turnauksesta ja yleensä kokemuksesta maajoukkuessa ensikertalaisena mukana. Miltä tuntui pelit siellä? No oli ihan se mahtava kokemus, että kovia äijä oli vastassa ja niitä vastaan pelata. Niin ja tietenkin Suomi-paita, niin onhan se aina semmoinen haave ollut. Ja kaiken kaikkiaan mahtava homma. Mitä nyt televisioruudusta noita kisoja tuli seurattua, niin aika hyvin pysyi Pakaslahtikin siellä mukana. Onko tiedossa lisäkomennuksia tälle kaudelle maajoukkueeseen? Puhuttiinko siitä Araviran yhtään mitä? Ei puhuttu yhtään mitään. Että sen näkee sitä toivottavasti. Turnausvoitto tietenkin, niin varmaan siitä hyvin pärjättiin, niin siitä joukkueesta parempi päästä kuitenkin sitten ehkä tulevaisuudessa. Entäs jos sä vertaat kahta valmentajaa, Vasili Tihonovia ja Hannu Aravirtaa keskenään? Tietysti Aravirasta kokemuksia ei niin paljon ole, mutta mitkä ne miesten, niin kuin sanotaan, pääerot on tuossa valmennustyylissä? No, se on ehkä vähän erilaista tuo maajoukkueen valmennus kuin seuravalmennus, että enemmän semmoista, se on niin nopea se viikon ajan keretään olla vaan yhdessä tuossakin, niin enemmän semmoista pikku yksityiskohtia. Ei niin hirveästi kerkeä kiinnittää huomiota siellä maajoukkueessa, enemmän semmoisia isompia asioita ja sitten aika paljon semmoista tsemppaamista samalla lailla molemmat syykkaamista, että ei nyt hirveitä eroja. Selvä. SM-liigan alku on nyt 9 päivää. Torstaina tärähtää sitten Porissa. Ässät asettuu vastaan. Ässät on kukistettu muutamaan kertaan näissä kesän harjoitusottelussa. Millainen henkinen merkitys sillä on joukkueelle, että kesän peleissä voitetaan Ässät niinkin selvästi, mitä nyt ollaan tehty? No onhan sillä tietää aina semmoinen pikku pieni yliote saadaan siitä. Ja kuumia pelejä on ollut muutenkin sillä, että onhan ne mukava aina ja tärkeitä varmaan ihmisille Raumalla. Kyllä vaan, ei muuta kuin sitten onnittelut ja tietysti paljon sitä hyvää sellaista kauden alkuun. Kiitos.